Musta kyllä vähän tuntuu nyt, että... Nyt meni kuvaukset vähän vituiksi. Mä fanikin. Ei lähelläkään. Miks saasta levis? Miksi niin vaan? Onko se penyttelää? Se on vähän huono tasapaino. Hups, okei no. Älä. Noin niin. Ainoa ongelma, kun meillä ei oo vaihtopenkkiä. Niin tässä on tässä läpi! Meillä on lapa. Eben! Mikäs mä tuun? Well, that's gay. Niin se noin mene. Mä en mä kyllä tolla syötävän läpi. Miss mä oon? Paitsi. Älä on tästä palloon! Voi vittu. Mä kyllä... Oho! Joo! Kato! Ei kuule syöttä perille. Au. Nyt! Tee! Mun kaveri vähän... Ei! Eltsä, miten sä pääsit vetää tosta? Mä rämpytin vetonappi. No ei näyttänyt siltä. Sä ois rämpyttä tai ihan muuta, if you know what I mean. Padumts. Great banter. This is great banter! Nyt mä ajan... Oho! Kiitti, okei. Lähti pois. Nice D. That's what she said. Jotenkin Daniel on back down. Oh! Oh! Mikä syöttää? Täs on keskellä! Sweat! Okei. Minkä takia toi veska näyttää mun hahmolta? Mun hahmolta? Ei vaan mun hahmolta. Täällä on, tässä on. Meillä on skillaa nää. Joo niin. Joo, hyvä. Siis oikeesti... Me ruvetaan nyt pelaa kunnolla. Ei botteja vastaan voi tehdä maalia. No niin, hyvä. Kato, mä syöttelen. Oh fuck, no okei. Hieno syöttö. Pysähty siihen. Ei se pysähty. Se pysähtyy. Tai sitten ei. Vaikee siis silleen niinku, kun sä oot paitsiossa, niin syöttää. Joo. Me voittiin! Yes. Nyt lähti! Täältä tulee boom. Oush, ei! Botit ei voi, botit ei pysty rikkomaan. Oh shit. Siihen, jolloin me kaikki voitais luottaa. Eltsusta ei koskaan tiedä ikinä mitään. Oh fuck. Hei, mä oon kyllä saanut enemmän! Mä Aasta, mitä sä teet tuolla? No en mä tiedä yhtä, missä mä oon. Tää Proclubs tiivistettynä. En mä tiedä yhtä, missä mä oon. Oh, mitä? Et saada attacking. Nyt hei, täytyykin kysyä teiltä, että miten meni noin niinku omasta mielestä? Tää kapteenin vika. No siis... Olo on ihan hirvee. Helvetin hyvin. Mitä se siis kun tapahtuu? Toi on bullshit. Kattokaa. Helvetin nätti maali, ei siin mitään. Ei ollu. No nyt Eltsu attacking päälle, niin sit lähtee beast mode. Mikee? Eltsu voi hyvin. Oikin taktinen. Eltsu. Oikin taktinen. Tupla. Oli. Eltsu oot kyl. Saatanan paska. Ei, laita heikötä. Siinä. Boom. Ei. Tää on niin, jos tekee maali. Kapteenin vika. Ehdottomasti. Voit ottaa punaisella eniä vittu trollata teet kunnolla. Ei. Oh fuck. Kapteenin vika. Sanokaa nyt voi vittu, nyt lähti. Eltsu, mitä sä teet? Ei. Tää mun tyyppi näyttää korjaa tää juo. Eltsu, sä oot kyllä Jani. Ai olit toi mun No oli, se oli sun vika. Kapteeni vika. Jumalassa ollaankin. No, Eltsu olet vähän kännissä. Ja niin kuin kaikki tiedetään, niin... Minun otettu viina ja kännissä ollaan. Eli niin se kyllä tapahtuu. Loistava. Jep. Ei botteja vastaan voi tehdä maalia. Jep. Hei! Dani! Mä painoin kolmiota. Ah, taas Eltsu mokaamassa. Niin, saattaa Eltsu. Nyt! Näittekö te? Kato! Onks ollut parempaa paloa ikinä? Okei. Okay. Oh my god! Se on maali. Se on... Noniin. Kato! Aista, tee se! Nyt!
Mitä mä teen? Se oli kyllä. Ja nyt mennään taas. Niin on Kim Jong-un. Ei mitä peli okay. Alkaa, miksi kukaan ei kertonut mulle? No sun pitäis tietää, sä oot kahden. En mä tiedä, mä taisin hommaa kortin jo. Oh my god, me pelataan Pohjois-Korea vastaan. Niin pelata. Jos me voitetaan lähettää nuket Suomeen. Ootteks niin. Te varmaan, että... Eli me hävitään joka tapauksessa. Mitä on Etelä-Korea? Mitä? Ne on hienot kynät kyllä sulla. Niin, jos ne on Pohjois-Korea, se nuk! Jos ne on Etelä-Korea, se vei Gangnam Style. Ei mut hei, Miro, tiedätkö mitä? No mitä? Gangnam Stylein laulu on Pohjois-Koreasta. Ei. Ei ole. Ei vitus oo. Ei mulla joku sanonut. Ei ole. No joku oli retardi. Mulla on long throw. Eltu, ei ku, aasto. Ei. Mulla on long throw. No mit? Oi! Syntyi Banpodong, Etelä-Korea. Ja sit sen, no niin, Eltu meni tässä video. Niin ja sit sen puolisena, joo, hue, jue on. Ja sitten varmaan kiinnostaa myös, mikä sen vanhempien nimet on. Park Won Ho. Ho. Won Ho. Kim Jong. Miks mä oon tää? Hei, Eltsu. Ei mitä? Eltsu, vaihoit sä mut ja Danin CBX? En. Oh my god, sä oot niin dick. Well done, hei. Ja tiettäis kuka niin toimii. No nyt sen ainakaan tarvii olla puolustuksessa. No itse tarvitsee, koska mä eni. Miro ei tee tällä hetkellä muuta kuin vaan puolustaa. Jaa. Jaa. Jep. En mä pysty pelaa. Entisissä pro-klubeissa oli ainakin tuossa punaisen niin. Noniin. Joo, tää Pro Clubs on kyllä niinku oikeesti... Saatana paskaa. Joo. Mikä me like?